Taylor lähtee laukumaan ja kova laukaus se tulee ja sinne se menee. Ollaan jatkettu kuin ensimmäinen lopetettiin ja mikä laukaus! Vasta Taylor on teksi pallossa ja vetää ja vetääkin kauniisti! Ja tulee loistavasti ja Robert Taylor! Pallossa pelaa Taylorille. Taylor lähtee kokeilemaan kaukaa. Hoi! Loistava syöttö Remiltä Taylorille. Taylor laukoo ja herranen aika, mikä laukaus! Nipaitaiselle miehistölleen siellä muurissa. Ja sitten Taylor ja upea!